sitten siinä ilmoituksessa luki, että lämmöllä muistain. Kyllä ette käyneet katsomassa silloin, kun siitä olisi ollut Yrjänälle hyötyä. Mitä te Yrjänästä muistatte? Ei ole kivaa terveyskeskuksen vuodeosastolla yksin. Vesilasia saa odottaa ja TV-huoneessa ei ole vapaita paikkoja ikinä. Ja jos on, niin Kolehmaisen Taunu haluaa katsoa eri ohjelmaa. Niin pienen ilmoituksen pistitte. Kaikista pienimmän. Ettäs kehtaatte. Olitte ottaneet halvimman arkun ja halvimman pitopalvelun. Kahvin kanssa ei saanut kermaa. Ja mitenkään niin muka kylmiä ruokia hautajaisissa. Kyllä se on karjalanpaisti ja ruisleipä ja kotikalja ollut. Vaan eipä naurata, kun kuulette testamentin. Ruohonleikkuri jää Keijolle ja Sannille menee hopeiset kakkulapiot. Muuten jäätte nuolemaan ahneita näppäjänne. Yrjänän omaisuus menee suomalaisen huumoriperinteen jatkamiseksi Jaakko Tepon valitsemalla tavalla.